Vahvista itsevarmuuttasi. Hei rakkaat kuuntelijat ja hei Anna. Kiva istua täällä. Hei Mika ja hei kaikille myös minulta. Olen tosi iloinen. Ennen kuin aloitamme, esittäydymme lyhyesti, eikö? Mielelläni olen Anna. Työskentelen kielikoulussa Helsingissä ja autan ihmisiä oppimaan suomea. Hienoa. Olen Mika, kotoisin Tampereelta ja rakastan podcasteja, kahvia ja hyviä keskusteluja. Haluamme puhua rennosti, jotta voitte harjoitella suomea. Aivan. Tänään puhumme itsevarmuudesta, siis itsetunnosta. Tärkeä aihe. Mielestäni. Täysin samaa mieltä. Miksi valitsimme tämän aiheen? Monet oppijat kamppailevat epävarmuuden kanssa. Uusi kieli, uusi maa, uusi arki. Totta. Eikä vain oppijat. Jokainen epäilee joskus. Haluamme näyttää, että epäily on normaalia ja miten itsevarmuutta voi vahvistaa. Ehkä kokemuksemme auttaa kuulijoita. Juuri niin. Haluamme kannustaa teitä ottamaan pieniä askeleita. Anna, milloin ajattelit viimeksi itsevarmuuttasi? Eilen, puhuen. Aloitin uuden kurssin ja olin hermostunut. Kiinnostavaa. Minulla se oli viime viikolla ennen esitystä. Näetkö, jopa me epäilemme. Niin, ja siksi puhumme tänään tästä. Mika, ehkä selitämme ensin, mitä itsevarmuus tarkoittaa. Hyvä idea. Minulle se on itsensä tuntemista ja hyväksymistä. Olen samaa mieltä. Itsevarmuus ei ole täydellisyyttä, vaan lempeyttä itseä kohtaan. Aivan niin. Tutkimme tätä yhdessä tänään. Ja annamme vinkkejä, miten voitte harjoitella sitä vähitellen. Mutta ensin Anna, miltä sinusta tuntuu nyt studiossa? Hieman jännittynyt, mutta myös iloinen. Mikrofonit ovat minulle uudet. Ymmärrän. Valot antavat minulle energiaa. Toivotaan, että tämä energia välittyy kuulijoille. Totta. Voitte muuten kirjoittaa meille myöhemmin, mitä itsevarmuus teille merkitsee. Odotamme ajatuksianne ja tarinoitanne. Hyvä. Sukelletaan nyt syvemmälle. Oletko valmis? Kyllä. Aloitetaan käsitteen merkityksestä. Täydellistä. Rakkaat kuulijat, tehkää olonne mukavaksi. Ehkä haette teetä tai kahvia kuin ystävän luona. Juuri niin. Rentoutukaa. Keskustelumme on tarkoitus olla ystävällinen ja kevyt. Ja toivottavasti hyödyllinen. Miksi itsevarmuus on tänään niin tärkeää, Anna? Koska maailma on äänekäs. Sosiaalinen media näyttää vain onnistumiset. Se luo painetta. Olen samaa mieltä. Monet vertaavat itseään koko ajan. Itsevarmuus auttaa pysymään rauhallisena ja kulkemaan omaa polkua. Se suojaa liialta itsekritiikiltä. Ja se tekee rohkeaksi kokeilla uutta, esimerkiksi vierasta kieltä. Todella hyvä esimerkki. Kiitos. Näen joka päivä, miten oppijat kasvavat, kun heidän rohkeutensa kasvaa. Näytetään siis kuulijoille, että mekin otamme joskus pieniä askeleita. Mielellään. Mutta ensin vielä yksi kysymys sinulle, Mika. Anna palaa. Mitä itsevarmuus tarkoittaa sinulle henkilökohtaisesti yhdellä lauseella? Se tarkoittaa, että olen itselleni hyvä ystävä. Kauniisti sanottu. Kiitos. Nyt aloitamme kunnolla. Ottakaa kynä ja paperi, jos haluatte muistiinpanoja. Tai kirjoittakaa puhelimeen, miten haluatte. Hyvä, aloitetaan ensimmäinen kohta. Itsevarmuuden ymmärtäminen. Loistavaa, mennään. Ensin pieni, helppo määritelmä. Kyllä. Itsevarmuus on itsensä tykkäämistä, vaikka tekee virheitä. Virheet ovat normaaleja. Kukaan ei ole täydellinen, ei edes opettaja. Haha, totta. Unohdan joskus minäkin sanan. Se varmasti rauhoittaa monia kuulijoita nyt. Toivottavasti.
Voitte tehdä virheitä ja silti olla ylpeitä. Juuri tämä ajatus on itsevarmuuden perusta. Annamme myöhemmin konkreettisia vinkkejä. Riittää, että ymmärrätte nyt perustan. Anna, luulen, että nyt on hyvä hetki pienelle tauolle mielessä. Hengittäkää kerran syvään. Muistettava epävarmuus. Tervetuloa toiseen osaan. Nyt kerromme henkilökohtaisia tarinoita. Aivan. Kerron muiston, joka autoi minua paljon. Olen utelias. Milloin tarina tapahtuu? Olin 16 ja minulla oli kesätyö pienessä kirjakaupassa. Kuulostaa mukavalta, mutta teini-ikäisenä on usein epävarma. Ehdottomasti. Tunsin silloin olevani lähes näkymätön ja hyvin ujo. Mikä oli tehtäväsi kaupassa? Lajitelin kirjoja, hoidin kassaa ja autoin asiakkaita kysymyksissä. Ja missä oli ongelma? Pelkäsin tehdä virheitä, varsinkin vanhempien asiakkaiden kanssa. Ymmärrän. Vanhemmat asiakkaat voivat näyttää joskus ankarilta. Eräänä päivänä liikeeseen tuli rouva, ehkä 70. Okei, näen tilanteen mielessäni. Hän etsi tiettyä runokirjaa. En löytänyt sitä heti. Ja epävarmuutesi kasvoi? Kyllä. Käteni tärisivät hieman. Tunsin poskieni punehtuvan. Mitä asiakas teki? Valittamisen sijaan hän hymyili kärsivällisesti. Se on hienoa. Muutaman minuutin kuluttua löysin kirjan väärästä hyllystä. Helpotus? Täydellinen helpotus. Annoin kirjan hänelle ja pyysin anteeksi monta kertaa. Entä sitten? Hän katsoi minua ystävällisesti ja sanoi lauseen, jota en unohda. Minkä? Hän sanoi, lapseni, täydellisyys on tylsää. Erehdykset tekevät tarinoita. Vau, se on voimakas. Olin yllättynyt. Hän jatkoi, olit avulias ja rehellinen, se merkitsee. Miltä sinusta tuntui? Yhtäkkiä lämmin ja kevyt olo, kuin joku olisi sytyttänyt valon. Lyhyt hetki, mutta suuri vaikutus. Kyllä. Ymmärsin, että epävarmuus on normaalia ja inhimillisyys arvokasta. Muuttuiko käytöksesi sen jälkeen? Hitaasti aloin puhutella asiakkaita suoraan, vaikka sydän löi kovaa. Kunnioitusta. Pienet askeleet, suuri vaikutus. Juuri niin. Kesän lopussa pystyin jo suosittelemaan kirjoja. Ilman pelkoa? Hieman pelkoa, mutta paljon rohkeutta. Siinä ero. Minusta tarinasi on todella inspiroiva. Kiitos. Ehkä osa kuulijoista tunnistaa itsensä. Varmasti. Monilla oli nuorena samanlaisia töitä. Toivon, että he huomaavat, ystävällinen sana voi muuttaa elämän. Ehdottomasti. Puhutaan lyhyesti opista. Mielelläni. Ensiksi, epävarmuus on merkki, ei pysähdys. Toiseksi, vanhemmat ihmiset tai mentorit voivat olla arvokkaita peilejä. Kolmanneksi, täydellisyys ei ole tarpeen ollakseen avuksi. Neljänneksi, rohkeus kasvaa, kun toimii pelosta huolimatta. Aivan. Tämä asiakas oli minulle kuin valmentaja. Tapasitko häntä myöhemmin uudestaan? En, vain tuon kerran, mutta hänen lauseensa kulkee mukana vieläkin. Se kulkee nyt myös kuulijoidemme mukana. Toivon. Ehkä joku kirjoittaa meille, joka on kokenut samanlaista. Se olisi hienoa. Tarinat yhdistävät. Mika, oliko sinulla myös tällainen avainkokemus? Kyllä, mutta kerron siitä myöhemmässä jaksossa. Odotan jo innolla. Samoin minä. Tällä hetkellä jää mieleen, epävarmuus voi olla opettaja. Ja ystävällisyys voi avata ovia. Haluan korostaa sitä. Mika, opin silloin, etten piilota virheitäni. Todella tärkeä askel. Kyllä. Jos unohdan tunnilla sanan, sanon vain, hetki, tarkistan sen. Näin olet aito.
Oppijat näkevät, että opettajatkin oppivat. Aivan. Se poistaa painetta heiltä ja minulta. Hienoa. Kirjakauppatarinasi näyttää sen täydellisesti. Kiitos. Se oli silloin pieni, mutta muutti ajateluani paljon. Ehkä kuulijat kuuntelevat tämän jakson ja ajattelevat, minäkin pystyn siihen. Se olisi mahtavaa. Haluatko lisätä vielä jotain? Yksi asia, huomatkaa kuka rohkaisee teitä. Sellaiset ihmiset ovat kullanarvoisia. Olen täysin samaa mieltä. Hyvä. Päätämme tarinani tähän. Täydellistä. Seuraavassa jaksossa puhumme, miten epävarmuutta voi katsoa uudella tavalla. Odotan sitä. Niin minäkin. Pysykää mukana, rakkaat kuulijat. Nähdään pian. Katso varjoja toisin. Tervetuloa takaisin, ystävät. Katsomme epävarmuuksia uudesta kulmasta. Kyllä, Mika. Vertaan epävarmuuksia pieniin varjoihin, jotka kulkevat vierellämme. Kaunis kuva. Varjot eivät ole pahoja, ne vain kertovat, että on valoa. Juuri niin. Kun valo muuttuu, varjot liikkuvat, mutta pysyvät osana maisemaa. Ennen halusin vain leikata varjoni pois. Se ei koskaan toiminut. Minä myös. Sitten huomasin, että varjot näyttävät, missä voin kasvaa. Voitko antaa esimerkin? Voin. Pelkäsin pitkään puhua kovaa. Varjo sanoi, harjoittele ääntäsi. Ja harjoittelitko? Kyllä. Luin joka aamu sivun ääneen, ensin hiljaa, sitten rohkeammin. Hienoa. Tuliko varjo pienemmäksi? Ei kadonnut, mutta pieneni. Nyt se vain muistuttaa treenistä. Pidän ajatuksesta, että epävarmuus voi olla valmentaja, ei vihollinen. Kuulijat voivat ehkä ottaa tämän näkökulman. Tehdään pieni harjoitus. Mieti yhtä nykyistä epävarmuutta. Kuvitele se varjo hahmoksi. Millainen se on? Iso, pieni, väritön. Kysy nyt, mitä tämä varjo haluaa opettaa? Mikä taito puuttuu? Aivan. Taistelun sijaan voit tarkkailla ja oppia. Minulla varjo oli usein kielipelko. Ironista, eikö? Hyvin ironista, koska teet nyt podcastia oppijoille. Koulussa luulin, että jokainen virhe on nolo. Entä nyt? Nyt näen virheet värinä kuvassa. Ilman virheitä se olisi harmaa. Se on kaunis kuva, Mika. Kiitos. Muutos alkoi, kun olin vaihto-oppilaana Espanjassa. Oli pakko puhua vaikka väärin. Kuulostaa stressaavalta ja opettavaiselta. Kyllä. 3. päivänä kaikki nauroivat, kun sanoin polo enkä pollo. Nauroin mukana. Varjo kutistui heti. Nauru auttaa oikeasti, vai mitä? Täysin. Kun nauramme, pelko menettää voimaa. Kuulijoiden täytyy kokeilla tätä. Nauru virheille riisuu epävarmuuden aseista. Ehkä kirjoitatte meille hauskimman oppivirheenne. Luemme mielellämme. Hyvä idea. Silloin varjo muuttuu sarjakuvaksi, ei hirviöksi. Kootaan lyhyesti. Ensiksi, epävarmuus on varjo, ei vihollinen. Toiseksi, katso varjoa ja kysy, mitä se opettaa. 3. toimi pienin askelin. Varjo pienenee. 4. hymyile tai naura, kun jokin menee pieleen. 5. jaa tarinasi. Yhteisö rohkaisee. Mika, huomaan kuinka helposti puhun nyt epävarmuudesta. Niin. Pelkkä keskustelu pehmentää varjoja. Kuulijat voivat ehkä puhua varjoistaan ystävien kanssa. Tai opettajien, mentoreiden, kenen kanssa luottavat. Tärkeintä on, et ei jää yksin pimeään. Sanoisin, että valaistimme varjoteeman hyvin. Kyllä. Siirrymmekö seuraavaan kappaleeseen? Kohta. Annetaan kuulijoille pikku kotitehtävä. Hyvä ajatus. Mitä ehdotat? Kirjoita illalla 3 lausetta. Varjoni on. Se näyttää.
Teen huomenna. Yksinkertaista ja tehokasta. Et tarvitse näyttää sitä kenellekään. Mutta jos haluat jakaa, ilahdumme. Mika, tämä oli mun mielestäni ehjä kappale. Samaa mieltä. Varjoilla on nyt nimi ja muoto. Täydellistä. Jätämme tämän osan tähän. Pysykää kuulolla. Seuraavassa osassa saatte käytännön askeleita itsevarmuuteen. Odotan jo vinkkejä. Nähdään pian, ystävät. Nähdään. Melkein unohdin. Havainnoi tänään, milloin varjo ilmestyy. Kirjoita kellonaika ja tilanne. Näin näet kaavat. Juuri niin. Kaavat auttavat suunnittelemaan seuraavan askeleen. Teen tätä yhä, varsinkin ennen isoja projekteja. Ja tuoko se selkeyttä? Kyllä. Huomaan, että pelko on usein aamulla vahvempi, joten varaan taukoja. Kiinnostavaa. Tällaiset yksityiskohdat ratkaisevat. Ehkä kuulijat löytävät samanlaisia hetkiä tai paikkoja, missä varjot ovat äänekkäitä. Silloin voitte sytyttää valon, vaikka kuunnella musiikkia tai kävellä hetken. Nyt meillä on todella riittävästi asiaa tälle päivälle. Täysin. Seuraavan kappaleeseen asti. Kuulemisiin! Käytännön askeleet. Nyt mennään konkreettiseen, ystävät. Jaamme 5 askelta, jotka vahvistavat itsevarmuutta. Kyllä. Nämä ideat ovat yksinkertaisia eikä niihin tarvita suuria keinoja. Ensimmäinen askel. Poistu joka päivä hetken mukavuusalueeltasi. Se kuulostaa isolta, mutta on pieni. Esimerkiksi tervehdin naapuria ensin. Tai pyydä kahvilassa ääneen lasi vettä, vaikka olet ujo. Aivan. Sanon oppijoilleni, sanokaa joka päivä 1 lause vieraalle ihmiselle. Monet nauravat, mutta se toimii. Viikon päästä se tuntuu normaalilta. Muistan ensimmäisen yritykseni. Seisoin bussipysäkillä. Mitä sanoit? Vain, kaunis päivä tänään eikö? Mies hymyili. Siinä kaikki. Mutta vaikutus oli suuri. Vai mitä? Kyllä. Sydämeni hakkasi, mutta olin ylpeä. Toinen askel. Kiinnitä huomiota ryhtiisi. Kuvittele lanka, joka vetää päätäsi ylös. Hartiat taakse, rinta auki. Näin viestit voimaa, sisäisesti ja ulkoisesti. Voimme harjoitella lyhyesti. Rakkaat kuulijat, oikaiskaa asento nyt. Tunnetteko pientä energiapiristystä? Minä tunnen. Minä myös. Ryhti vaikuttaa ajatteluun. Tutkimus näyttää sen. 3. askel. Valmistaudu hyvin. Monet luulevat, että itsevarmuus on tunne. Valmistautuminen on kuitenkin vahva perusta. Kuvittele esitys. Mitä paremmin harjoittelet, sitä rauhallisempi olet. Kirjoitan tärkeät kohdat korteille. Sitten puhun ääneen peilin edessä. Käytän puhelintani, nauhoitan itseni ja kuuntelen tallenteen. Aluksi oma ääni kuulostaa oudolta, mutta se menee ohi. 4. askel. Tee kuukausittaisia minihaasteita. Joka kuukausi pieni seikkailu. Elokuviin yksin. Kokeile uutta harrastusta. Opasta kaupunkikierros. Kävin viime kuussa yksin vaeltamassa. Ensin outoa, sitten vapauttavaa. Johdin töissä tiimiprojektin. Epäilin, mutta se onnistui. Suunnittelu auttaa. Laittakaa päivä ja palkitkaa itsenne, vaikka kakulla. Tosi tärkeää, sillä palkinto kiinnittää onnistumisen mieleen. 5. askel. Kesytä sisäinen kriitikko. Kriitikko sanoo, et onnistu koskaan. Me vastaamme, yritän silti. Käytän tekniikkaa, pysäytä ja vaihda. Pysäytä negatiivisen lauseen heti. Sitten vaihdat sen realistiseen lauseeseen, eikö? Kyllä. Sanon, voin oppia ja kehittyä, en nolaan itseni. Sama pätee Suomen kurssin aloittelijoille. Kirjoittakaa ehkä 2 lausetta paperille. Vasemmalle kriitikko, oikealle uusi versio. Kiinnittäkää lappu jääkaappiin.
Näette sen joka päivä. Anna, pelataanko lyhyt esimerkki? Mielelläni. Olen kriitikko. Aksentisi on nolo. Uusi versioni. Aksentini näyttää, että opin rohkeasti. Hienoa. Tuntuu heti paremmalta. Rakkaat kuulijat, tehkää tämä peli nyt mielessä. Toinen vinkki. Käyttäkää ystäviä positiivisina peileinä. Kysykää heiltä, mitä arvostat minussa? Vastaus yllättää usein. Sain kerran palautteen, että rauhallisuuteni antaa muille turvaa. Se on totta. Se näkyy myös täällä studiossa. Kiitos Mika, se vahvistaa minua lisää. Huomaatko jo pieni vahvistus? Haluan antaa vielä mini-idean. Pidä onnistumispäiväkirjaa. Kirjoita joka ilta ylös 3 asiaa, jotka menivät hyvin. Näin aivot huomaavat edistystä, eivät vain virheitä. Kirjoitan jopa pienet asiat, kuten nousin ajoissa. Juuri se tekee siitä helppoa. Kerrataan 5 askelta lyhyesti. Ensiksi, poistu joka päivä mukavuusalueelta. Toiseksi, tietoinen ryhti. Kolmanneksi, hyvä valmistautuminen. 4. suunnittele kuukausihaasteet. 5. muotoile sisäinen kriitikko uudelleen. Lisäksi, kysy ystäviltä ja pidä onnistumispäiväkirjaa. Aivan. Mika, mitä harjoitusta kokeile tällä viikolla? Seison joka aamu suorassa ja sanon kovalla äänellä, hyvää huomenta. Hienoa, suunnittelen uuden haasteen. Kysyn vieraalta tietä, vaikka tunnen kaupungin. Rohkea ja tehokas. Rakkaat kuulijat, valitkaa nyt oma ensimmäinen askeleenne. Kirjoittakaa se ylös ja jakakaa, jos haluatte. Odotamme innolla ideoitanne ja kokemuksianne. Anna, mielestäni nämä askeleet antavat selkeän suunnan. Kyllä. Ne ovat tarpeeksi pieniä, ettei kukaan kuormitu. Ja tarpeeksi suuria, jotta niillä on vaikutus. Aivan. Ehkä kuulemme pian rohkeita bussi- tai kahvilatarinoita. Se olisi mahtavaa. Jokainen tarina inspiroi seuraavaa. Kuvitelkaa, että syntyy rohkeuden ketju. Kaunis kuva. Tällä päätämme käytännön vinkit. Seuraavassa jaksossa puhumme, miten itsevarmuus kasvaa kuin lihas. Pysykää siis mukana. Hakekaa vettä, venytelkää, palaamme pian. Nähdään pian. Kasvu kuin lihas. Tervetuloa takaisin, ystävät. Nyt puhumme hitaasta, tasaisesta kasvusta. Kyllä. Sanomme usein, itsevarmuus on kuin lihas. Sitä treenataan säännöllisesti. Jos teet vain 1 punnerruksen, käsivarret eivät vahvistu. Oikein. Samoin et saa vahvaa itsevarmuutta yhdestä rohkeasta hetkestä. Tarvitsemme siis toistoa, taukoja ja kärsivällisyyttä. Juuri niin. Monet luovuttavat, koska odottavat suurta hyppyä. Heidän pitäisi sen sijaan juhlia pientä edistystä. Kerron lyhyesti ääniharjoituksestani. Luin joka päivä 5 minuuttia ääneen. 5 minuuttia kuulostaa vähältä, mutta kuukaudessa se on yli 2 tuntia. Aivan. Se kertyy. 3 kuukauden jälkeen ääneni oli vahvempi. Oma esimerkkini on juoksu. Aloitin minuutin juoksulla ja minuutin kävelyllä. Sitä kutsutaan intervalliksi. Kuinka kauan kesti juosta 10 minuuttia putkeen? Noin 6 viikkoa. Lisäsin joka viikko minuutin juoksua. Täydellistä. Näin treenataan myös sisäistä rohkeuslihasta. Tärkeää on myös lepo. Lihas kasvaa tauolla. Sama pätee itsevarmuuteen. Suuren esityksen jälkeen tarvitsee levon. Voit kävellä, ottaa kylvyn tai vain nukkua. Monet unohtavat tauon ja ihmettelevät, miksi ovat yhtäkkiä väsyneitä. Minulle kävi niin 3 tiiviin seminaaripäivän jälkeen. Olin tyhjä. Mitä teit silloin? Pidin kokonaisen sunnuntain ilman menoja. Sen jälkeen tunsin oloni taas varmaksi. Hyvä pointti. Treeni plus tauko tuottaa kasvua.
Sanotaan kaavana rohkea teko plus lepo, shikkuus vahvempi itsevarmuus. Pidän siitä. Voimme puhua myös progressiosta. Progressio on panoksen pientä nostoa, kun treeni tuntuu helpolta. Esimerkiksi, kun tervehdys kahvilassa on helppoa, voit kysyä myyjän lempikakkua. Juuri niin. Yksi askel lisää, kuin lisäät painoa käsipainoon. Sanon kurssilaisille. Ensin soitat suomeksi ovikelloa, sitten jutustelet käytävässä. Kaunis mielikuva. Monet nauravat, mutta se toimii. Mika, milloin käytit progressiota tietoisesti viimeksi? Viime kuussa webinaarissa. Aluksi juonsin vain aloituksen. Seuraavalla kerralla vedin myös kysymykset. Hienoa. Miltä se tuntui? Ensin jännitti, sitten olin tyytyväinen. Nyt suunnittelen pitäväni koko webinaarin yksin. Se on selvä nousu. Rakkaat kuulijat, kuvitelkaa yksinkertaiset portaat. Jokainen askel on pieni uusi haaste. Pysykää askelmalla, kunnes se tuntuu mukavalta, sitten eteenpäin. Entä jos liukastutte? Ei hätää, astukaa uudestaan. Aivan. Lihas heikkenee pitkän tauon jälkeen, mutta muistaa nopeasti. Sitä kutsutaan lihasmuistiksi. Itsevarmuudessa on myös rohkeusmuisti. Kaunis sana. Rohkeusmuisti tallentaa menneet onnistumiset. Siksi onnistumispäiväkirja on tärkeä. Se ruokkii rohkeusmuistia. Luen joskus vanhat merkintäni, kun epäilen itseäni. Auttaako se? Todella. Ajattelen, tein tuon, siis teen tämänkin. Juuri näin. Aivomme rakastavat todisteita. Tehdään lyhyt harjoitus kuulijoille. Mielellään. Sulkekaa hetkeksi silmät, jos voitte. Ajatelkaa pientä onnistumista viime viikolta. Tuntekaa se kehossa, ehkä lämpö rinnassa tai pieni hymy. Avatkaa silmät. Tämä tunne on sisäinen treenipainonne. Nostakaa sitä päivittäin, kun epäily saapuu. Hyvin yksinkertainen, mutta vahva tekniikka. Mika, puhummeko myös realistisista tavoitteista? Ehdottomasti. Liian suuri tavoite voi satuttaa lihasta. Esimerkiksi, puhun huomenna tunnin 100 ihmiselle on monelle liian iso. Parempi on, puhun huomenna 10 lausetta 5 ystävälle. Juuri niin. Smartti-tavoitteet auttavat. Selkeä, mitattava, innostava, realistinen, ajallinen. Käännämme sen A-kakkusit, selvä, laskettava, hauska, mahdollinen päivämäärä. Täydellistä. Tavoite tuntuu nyt sopivalta. Asetan itselleni tavoitteen oppia joka viikko uuden naapurin nimen. Mahtava idea. Se kehittää kieltä ja yhteisöä. Anna, mikä on sinun tuore lihastavoitteesi? Haluan 3 viikon päästä puhua 10 minuuttia kirjoista ilman muistiinpanoja. Se on mahdollinen ja selkeä. Harjoittelen joka päivä 2 minuuttia ja lisään vähitellen. Uskon, että onnistut. Kiitos. Kehut ovat myös treeniboosteri. Kyllä. Kun joku sanoo, hyvin tehty, tunne vahvistuu. Siksi etsi treenikaveri. Yhdessä kasvu on hauskempaa ja pysyt suunnitelmassa. Mika, mun mielestäni selitimme lihasidean hyvin. Olen samaa mieltä. Kävimme läpi treenin, tauon, progression, tavoitteet ja kumppanit. Siirrytään hitaasti kappaleen loppuun Hyvä. Kirjoittakaa tänään pieni lihastavoite. ja merkitkää siihen myös lepopäivä. Älä unohda juhlia onnistumista, vaikka se olisi pieni. Luotamme, että vahvistutte askel askeleelta. Seuraavassa kappaleessa kokoamme tärkeät kohdat ja etsimme yhteiset oivallukset. Pysykää kuulolla. Ottakaa vesihuikka tai venytelkää kädet. Nähdään pian, ystävät. Nähdään pian. Yhteiset oivallukset. Hei taas, rakkaat kuulijat.
Olemme puhuneet paljon treenistä ja kasvusta. Nyt kysymme, mikä yhdistää kaikki askeleemme. Niin, Mika. Näen punaisen langan, itsevarmuus syntyy pienistä tietoisista päätöksistä, jotka teemme joka päivä. Juuri niin. Jokainen päätös on kuin tiili. Monta tiiltä rakentaa vahvan talon. Pidän kuvasta. Talossa on ikkunat valolle, siis avoimuudelle ja ovet uusille mahdollisuuksille. Todella runollista. Huomaan, että puhuimme toistuvasti rohkeudesta ja ystävällisyydestä. Totta. Rohkeus ilman ystävällisyyttä voi tuntua kovalta. Ystävällisyys ilman rohkeutta jää joskus hiljaiseksi. Yhdistelmä tekee vahvaksi ja miellyttäväksi. Se on kielessä yhtä tärkeää kuin muussa elämässä. Mika, kirjataan 3 yhteistä ydinideaa, joista olemme varmoja. Mielellään. Ensimmäinen idea. Hyväksy virheet, koska ne opettavat. Toinen idea. Pienet, säännölliset askeleet tuottavat enemmän kuin suuret, harvinaiset. Ja kolmas idea. Hae tukea ihmisiltä tai työkaluista. Huomaan, miten rauhoittavaa on sanoa nämä ääneen. Minä myös. Se tuntuu sisäiseltä tarkistuslistalta, joka kulkee aina mukana. Ehkä kuulijat tekevät oikean listan ja kiinnittävät sen työpöytään. Loistava ehdotus. Näin he näkevät sen oppiessa tai töissä. Mika, meillä on ollut sekä onnistumisia että takaiskuja. Mikä auttoi sinua jatkamaan takaiskun jälkeen? Rehellisesti. Huumori. Kun voin nauraa itselleni, pelko katoaa. Minäkin. Ja musiikki. Yksi laulu voi muuttaa mielialani täysin. Hyvä lisä. Ehkä jokainen tekee rohkeussoittolistan. Kyllä. 3 kappaletta, jotka tuovat heti energiaa. Rakkaat kuulijat, kirjoittakaa nämä laulut heti jakson jälkeen. Ja soittakaa niitä kovaa, kun epäily koputtaa. Anna, näetkö vielä yhden kohdan, josta olemme samaa mieltä? Kyllä. Tauot eivät ole heikkoutta, vaan osa suunnitelmaa. Oikein. Tauot latavat akun ja estävät luovuttamisen. Luulen, että monet ihmiset kokevat tämän. Jokainen tuntee uupumuksen. Niinpä. Yhteisyys luo yhteyden ja uutta itsevarmuutta. Mika, voisimme tiivistää ideat yhteen lyhyeen lauseeseen. Entä? Pienet rohkeat askeleet, paljon ystävällisyyttä, hyvät tauot. Täydellistä. Sen voi laittaa tarraksi. Ehkä painatamme sen joskus. Haha, kuka tietää. Sitten Suomen oppijat liimaavat sen vihkoihin. Olisi siistiä. Mutta leikki sikseen. Se on todella ydin. Tunnen, että keskustelumme pyöristyy. Lähestymme yhteistä perustaa. Kyllä, perusta, jolla kaikki voivat seistä kielitasosta riippumatta. Pidän siitä. Vankka perusta antaa tukea hypätä korkeammalle. Kauniisti sanottu. Rakkaat kuulijat, teillä on nyt välineet valmistella oma hyppy. Ja me seisomme täällä, taputamme ja kannustamme teitä. Aivan. Matkanne on ainutlaatuinen, mutta ei yksinäinen. Mika, onko sinulla vielä viimeinen kysymys minulle ennen loppua? Kyllä. Minkä miniaskeleen otat tänään? Kysyn kaupassa kassalta hänen lempireseptinsä. Rohkeaa ja ystävällistä. Minä annan illalla naapurille kehun, koska hän kastelee kukat. Kuulostaa hienolta. Ehkä tämä inspiroi kuulijat valitsemaan heti idean. Voitte kirjoittaa tämän päivän askeleeni ja sitten toimia. Ja jos haluatte, jakakaa se meille. Luemme kaiken mielellämme. Anna, mielestäni tämä on hyvä hetki siirtyä yhteenvetoon. Olen samaa mieltä. 3 ydinideaa ja tämän päivän askeleet tekevät hyvän päätöksen tälle osiolle. Lyhyt yhteenveto. Anna, keskustelumme oli tänään tosi ehjä ja täynnä hyvää energiaa. Niin oli, Mika.
Tunnelma oli avoin ja rehellinen. Minusta lauseesi pienistä askelista ja ystävällisyydestä on hyvä lopetus. Totta. Haluatko, että vedän kaiken lyhyesti yhteen? Erittäin mielelläni. Näin kuulijoilla on selkeä kuva. Hyvä, tässä lyhyt yhteenveto. Ensin selitimme, että itsevarmuus ei ole epäilyn puute, vaan virheiden hyväksyminen ja eteenpäin meno. Sitten kerroin kirjakauppatarinani, joka näytti, miten ystävällinen sana muuttaa epävarmuuden. Katsoimme epävarmuuksia varjoina, jotka antavat vihjeitä. Sitten tuli 5 käytännön askelta. Poistua mukavuusalueelta, kohentaa ryhtiä, valmistautua hyvin, tehdä kuukausihaaste ja muotoilla sisäinen kriitikko. Puhuimme myös ekstraideoista, kuten onnistumispäiväkirjasta, rohkeussoittolistasta ja ystävien tuesta. Vertasimme itsevarmuutta lihakseen, joka kasvaa pienillä harjoituksilla ja tauoilla. Lopulta nousi 3 pääideaa. Virheet opettavat, pienet askeleet tehoavat ja avun pyytäminen on viisasta. Jokainen voi jo tänään tehdä miniaskeleen, kuten aloittaa jutun tai antaa kehun. Tässä yhteenveto. Täydellisesti tiivistetty, kiitos. Kuulijoilla on nyt selkeä suunnitelma. Ole hyvä, Mika. Toivon, että tämä kooste kannustaa kaikkia toimimaan. Lämmin jäähyväinen. No niin, ystävät, olemme tämän jakson lopussa. Kyllä, oli tosi mukavaa, Mika, ja tunnen oloni kevyeksi ja inspiroituneeksi. Minulla on sama tunne. Kirjakauppakokemuksesi kosketti ja motivoi minua. Kiitos. Esimerkiksi lihaksesta ja pienistä askeleista olivat myös hyvin selkeitä. Mielestäni täydennämme toisiamme hyvin. Tämä keskustelu oli minulle ystävällisyys- ja rohkeustreeniä. Pidin erityisesti siitä, miten puhuimme huumorista ja tauoista. Ne unohtuvat usein. Aivan. Toivon, että kuulijamme muistavat juuri tämän. Nauru, tauot, pienet askeleet. Kiitos paljon, että olitte tänään taas mukana, rakkaat kuuntelijat. Palautteenne merkitsee meille paljon. Kirjoittakaa, mikä mini-askel teette tänään. Tai jakakaa rohkeuslaulunne. Ehkä löydämme uutta musiikkia. Luemme jokaisen viestin ja iloitsemme jokaisesta tarinasta. Haluan kiittää myös sinua, Mika. Keskustelu antoi minulle rohkeutta. Kiitos samoin, Anna. On aina ilo puhua kanssasi. Odotan jo innolla seuraavaa tapaamistamme. Niin minäkin. Sanomme nyt hei hei ja toivotamme teille rohkeaa päivää. Pitäkää hyvää huolta itsestänne, pitäkää taukoja ja olkaa ystävällisiä itsellenne. Kiitos, että kuuntelitte. Hienoa, että olette osa podcast-perhettämme. Olemme iloisia, jos liitytte seuraavaankin jaksoon. Nähdään pian, voikaa hyvin. Kuulemiin ja paljon tsemppiä seuraavaan pieneen askeleeseen. Pieni bonus. Anna, punainen valo vilkuu vielä. Mikki on päällä. Ihanko totta? Otetaan sitten pieni bonus kuulijoille. Hyvä idea. Ehkä miniharjoitus seuraaviksi 60 sekunniksi. Kyllä. Rakkaat kuulijat, katsokaa nyt nopeasti ympärillenne. Valitkaa esine, josta pidätte. Kynä, kuppi, valokuva, ihan mikä vain. Sanokaa ääneen 3 syytä, miksi pidätte esineestä. Yksinkertaisesti, rehellisesti, kovaa. Esimerkiksi. Pidän tästä kupista, koska se on sininen, pitää juoman lämpimänä ja muistuttaa lomasta. Juuri niin. Tämä harjoitus vahvistaa positiivista ajattelua ja selkeää ääntä. Ja se kestää alle minuutin. Heti toteutettavissa. Kun olette valmiit, tuntekaa hetki. Tuntuuko olo hieman virkeämmältä? Teen sen nyt kuulakärkikynälläni. Valmis? Anna mennä.
Pidän tästä kynästä, koska se liukuu kevyesti, tuntuu hyvältä kädessä ja kirjoittaa sinisellä. Hienoa. Äänesi kuulosti heti vahvemmalta. Kiitos. Mitä sinä valitset? Pienen tiimalasini. Pidän siitä, koska se rauhoittaa, kimaltaa kauniisti ja kestää tasan minuutin. Mahtavaa. Huomaan heti ystävällisen tunnelman. Tämän harjoituksen voi tehdä missä vain, toimistossa, keittiössä tai puistossa. Samalla treenaatte kieltä, ryhtiä ja kiitollisuutta. Ehkä siitä tulee rituaali ennen tärkeitä keskusteluja. Tai ennen suomen opiskelua. 3 lausetta ääneen, sitten sanastoa harjoittelemaan. Testaan tämän huomenna kurssillani. Kerro meille sitten, miten sujui. Tee niin. Mika, onko vielä nopea vinkki? On. Hymyile, vaikka kukaan ei näkisi. Se lähettää aivoille positiivisen viestin. Totta. Pieni hymy rentouttaa kasvojen ja pään lihakset. Kokeilkaa nyt, kuulijat. Nostakaa suupielet ja pitäkää. 3, 2, 1. Valmis. Miltä tuntuu? Minusta tuntuu heti lämpimämmältä. Minusta myös. Näin helposti voi itsevarmuus alkaa. Hyvä, siinä oli bonus. Nyt suljemme mikin oikeasti. Kiitos, että kuuntelitte loppuun asti. Olette parhaita. Nähdään pian. Hei hei ja pysykää rohkeina! Palautehetki. Hei taas, rakkaat kuulijat. Haluaisimme pyytää teiltä pientä asiaa. Aivan. Keräämme kysymyksiä ja ideoita tuleviin keskusteluihin. Jos teille tuli tämän jakson aikana kysymys, kirjoittakaa se meille. Esimerkiksi, mistä löydätte rohkeutta? Mitkä pienet askeleet toimivat parhaiten? Tai kertokaa hetkestä, jolloin astuitte varjonne yli. Kokemuksenne voivat rohkaista muita. Saatamme lukea joitakin kysymyksiä seuraavassa jaksossa. Se motivoi kaikkia jatkamaan oppimista ja pysymään mukana. Voitte myös kertoa, minkä harjoituksen olette jo kokeilleet tästä jaksosta. Ehkä myös mikä kappale on rohkeussoittolistanne kärjessä. Rakastan uusia musiikkivinkkejä. Ne tuovat uutta energiaa. Odotamme todella innolla viestejänne. Kiitos, että olette osa pientä yhteisöämme. Nyt hyvästelemme teidät oikeasti. Pitäkää hyvää huolta itsestänne. Pysykää uteliaina, ystävällisinä ja rohkeina. Hei hei kaikille! Kuulemiin!